No niin, mitäs me nyt? Pystytkö se pitää sen aikaa, että minä saan nää irti nää steikkarin tai? Joku lähti edellä. Mikä lähti edellä? Meni vaan. Oi ei. No, sitten ehkä jarrutellaan vähän enemmän. Oi anteeksi, anteeksi. Jäikö tassu alle? Jäikö tassu alle? Odota vähän. Noniin. Au. Noin. Hyvä. Hieno. Minä onneksi kaikki metsäkanalinnut säikytin pois, kun minä ajoin puoli, mitä oli. Siellä oli teeri. Ai joo, missä? No tuossa matkan varrella. Ja sit siellä oli jotain kyyhkyjä. Sit kaupassa, sovitaanko, että kiskon muovi kiisikkoon? Jos miten kiskon mukaan. Noniin. Kiti. Aika huima. Kiti hei, sulla on hanskoja. Pitäisikö mun pitää mitä? Sulla on hanskoja. Mä oon autossa. Varmaan pitää kookosta enemmänkin jo. Joo, tässä. Seis.